Tervetuloa Turun tuomiokirkkoon ja tarkemmin tänne yläkerran hautavaatevarastoon. Minä olen Eeva-Kaisa Ahlamo ja olen Turun tuomiokirkon tiedottaja. Täällä säilytetään nimensä mukaisesti tuomiokirkon haudoista pelastettuja paarivaatteita, kirkon seinästä poistettuja tiiliä ja muita vanhoja tavaroita, jotka eivät ole näytillä museossa. Tila on iso ja siinä on ikkunat Brahen puistoon ja Tuomiokirkkotorille. Mutta onko tämä tarkoituksenmukaista? Eikö tällaista tilaa voisi käyttää johonkin muuhunkin kuin vain varastona? Ja mitä tänne sitten voisi saada? Tällä vuosikymmenellä Turun tuomiokirkossa toteutetaan laaja peruskorjaus. Aika jo onkin. Edellinen peruskorjaus oli 1970-luvulla. Tuolloin kirkkoon tehtiin uudistuksia muun muassa sähköjärjestelmiin ja teknisiin tiloihin. Nyt 2020-luvulla asioita pitää pohtia uudella tavalla. Myös 100 vuotta sitten, 1920-luvulla, tuomiokirkossa toteutettiin peruskorjaus. Tätä peruskorjausta alustettiin jo edellisen vuosisadan puolella, kun perustettiin komitea sitä miettimään. Komitealla oli suuret suunnitelmat. Haluttiin esimerkiksi poistaa tornia rumentavat keskiaikaiset ikkuna-aukot ja rakentaa koko torni uudelleen koottilaiseen tyyliin. Nämä suunnitelmat kariutuivat 1900-luvun alussa ja 1920-luvun peruskorjaus kunnioittikin historian jatkumoa. Nyt toteutettava 2020-luvun peruskorjaus on osa tätä samaa historian kunnioittamisen jatkumoa. Keskustelu tulevasta peruskorjauksesta on jo kasvattanut huolta siitä, että tuomiokirkkoa muutetaan liikaa ja kirvoittanut kommentteja siitä, että mitään ei saisi muuttaa. Tuomiokirkko on kuitenkin iso rakennus, jossa on kirkkosalin lisäksi paljon muitakin tiloja. Suurin muutospaine on nimenomaan tällaisia hautavaatevaraston tyylisiä tiloja kohtaan, jotka eivät ole tällä hetkellä auki seurakuntalaisille. Kirkkosalia itseään tuskin tullaan suuresti muuttamaan. Eihän niin ole tehty aikaisemmissakaan peruskorjauksissa. Toivoisin, että mitään kovin ratkaisevia ulkoisia muutoksia ei kovin paljon ainakaan tulisi. Toivoisin, että penkit säilytettäisiin nykyisillä paikoillaan, koska esimerkiksi virsikirja on niihin helppo laittaa ja siitä laulaa helpompi kuin irtopenkeissä pitää sitä koko ajan kädessään. Tekniseltä puolelta toivoisin, että kaikki äänentoistoasiat ja sellaiset saadaan mahdollisimman hyvin kuntoon. Mielestäni tärkeää on nykyaikaisen tekniikan hyödyntäminen kuitenkaan majesteetillisuutta unohtamatta. Kun konserteissa ja tapahtumissa, missä kirkko on täynnä, niin pylväiden takaa ei kerta kaikkiaan alttarille näy mitään. Niin saataisiin vaikka siirrettäviä näyttöjä. Mä haluaisin, että täältä kirkosta löytyisi enemmän lapsiperheille tekemistä ja tapahtumaa. Ja sellaisia tapahtumia nimenomaan, missä on turvallinen olo ja sillä, että siellä pääsee liikkumaan. Että ei tule semmoinen paha mieli, että pitäisi olla hiljaa ja saada lapset istumaan rivissä paikoillaan. 3 kohdetta, jotka ajattelisin, että olisi hyvä tässä kirkossa remontoida esteettömäksi, on alttarialue, tuon sakastin sisäänkäynti ja tuo mäki tuossa ulkona, joka johtaa kirkolle. Mäessä esimerkiksi Mukulakivi ei ole pyörätuolin kannalta paras vaihtoehto alustaksi. Mä toivoisin, että saataisiin vielä entistä paremmin erilaiseen musiikki- ja konserttikäyttöön tämä tila ja kuitenkin sillä tavalla, että säilytettäisiin tämän tilan arvokkuus ja tämä akustiikka ja tuo mieletön 6 sekunnin jälkikaiku, mikä täällä on. Voitaisiin lähteä siitä, että miltä tuntuu, kun tulee
kirkkoon sisälle. Tuleeko sieltä sellainen viesti, että astu sisälle, vai onko viesti sellainen, että oletko tarpeeksi hyvä? Tämmöinen valoisuus ja avaruus, vaaleus voisi olla kutsuvampaa. Kaiken kaikkiaan voisi ajatella, että kirkosta tulisi tämmöinen kokoontumisen paikka. Esimerkiksi näitä sivukappeleita voisi hyödyntää kerhotoimintaan, ehkä toimituskeskusteluihin, erilaisiin harrastuksiin, keskustelupiireihin. Mutta sitten myöskin se, että jos näitä sivukappeleita hyödynnetään ja kalustetaan eri tavalla, että ei tulisi tilkkutäkkimäisyyttä. Turun tuomiokirkko on toimiva kirkko. Sitä se on ollut yli 700 vuotta. Jokainen sukupolvi sen historiassa on muokannut kirkkoa aikansa tarpeiden mukaan. Tulipalot ovat tuomiokirkonkin historiassa usein toimineet muutoksen moottoreina. Olemmekin siis onnekkaita, että tällä kertaa niin ei ole asia. Saamme rauhassa miettiä, millaiset muutokset palvelisivat nykyajan seurakuntaa ja kristillistä kulttuuria, jota varten kirkko on alun perinkin rakennettu. Ajassa eläminen ei kuitenkaan estä menneen kunnioittamista. Turun tuomiokirkko on Suomessa täysin ainutlaatuinen rakennus, jonka rakennushistoriallinen merkitys on korvaamaton. Sen peruskorjaus onkin siis jatkuvaa tasapainottelua menneen ja tulevan välillä. Siksi pohjatyö tulee tehdä hyvin. Itse peruskorjaus alkaa näillä näkymin vuonna 2026. Sitä ennen täytyy pohtia, millaisia muutoksia kirkkoon haluamme tehdä. Yksin emme sitä tee. Tuomiokirkko kuuluu kaikille. Haluamme kuulla myös sinun mielipiteesi. Miten Turun tuomiokirkko palvelisi parhaiten juuri sinua?